YKK, kiva etukenu joo. Seitin ohuen rento, lähetään terassilta lentoon. Se on muuten aito mäki! Kukas muu? Kato mua tarkkaan. Kädet. Nosta ne reippaasti ilmaan pää. Käännä katse käsiäsi suuntaan. Heiluta puolelta toiselle vaan. Kuka vaan, tän osaa. Jalat rytmissä koukkuun ja ylös. Älä niin niinku naapuri. Siis räjäytä mun mieli. Räjäytä mun mieli. Räjäytä mun mieli. Koko loco Rios taas. Lopes koko kiitos. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Hala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Hala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Asiantuntijat siis. Kohtujen oli helvetin kuuma. Mene! Me ei saa syy. Mä osaan. No yksi asia, niin harrastakseni kohtuisesti. Mulla on 2 asiaa harrastaa. Moikka. Me voidaan tulla harrastaa teidän kanssa. Kaksokseksi. Hyi sä! Mikä se oli? Seksikset. Kaksoksiksi. Kunnon sotaratsu. Tää on nyt kostari. Mä en osaa tanssia oikeesti. Sieni on pelasti oikeesti. Lähetäänkö? Onko itseäsi niin hyvä? Puolen nyt helvettiä enää kun.